Minun nimeni on Liina Heikkinen. Olen voittanut tämän vuoden kilpailussa 15–17-vuotiaiden sarjan. Esittää nuorta kettua syömässä valkoposkihanhea. Kettuemo on pyydystänyt hanhea tuonut sen pesän lähelle. Pääsin tarkkailemaan tätä kettua, koska olimme isän kanssa käyneet kuvaamassa näitä kettuja useaan kertaan. Tämän johdosta ketut tunsivat hajumme ja luottivat meihin. Luottamuksen kautta ne eivät ole kiinnittäneet meihin paljonkaan huomiota, kunhan vain liikumme rauhallisesti ja vältimme nopeita liikkeitä. Moni voi ajatella, että villieläinten kuvaaminen on liian vaikeaa. Toki se voi olla haastavaa, koska monet eläimet ovat hyvin arkoja. Minun mielestäni ei kuitenkaan kannata luovuttaa, vaan lähteä kameran mukaan liikkeelle yksin tai kaverin kanssa. Luonnossa liikkuminen ja eläinten tarkkailu on mukavaa. Omalta takapihaltakin voi löytyä vaikka mitä kiinnostavaa kuvattavaa, ja kuvaamisen voi aina aloittaa vaikkapa omalla puhelimella.